Molemmat joukkueet tarvitsevat sen 3 pistettä. Kumpi sen ottaa vai päädytäänkö jälleen tasapeliin, kuten heinäkuun lopussa? Hetken kuluttua Dennis Antamo käynnistää tämän HJK ja SJK välisen kamppailun. Siellä vielä Rodrigo Arciero pistää kengän nauhat kireälle. Ja sen jälkeen päästään tämä mestaruussarjan kamppailu. HJK ja SJK välillä käynnistämään ja saman tien Rike. Sieltä lähtee, Murilla on pallo ja se onkin yllättävä laukaus. Siinä on Kedolla Lingman nostamaan klubin hyökkäystä. Peltola tulee auttamaan ja sitten Peltola vedetään kumoon ja siitä tulee myös vapaa potku. Lingmanin vasurin pallo tulee sinne luukulle ja pallo on myös ensimmäistä kertaa maalissa. HJK johtaa 1-0. Ainoastaan 3 minuuttia pelattu ja pomppiiko se lopulta sieltä SJK:n puolustuksesta verkon perukoille. Siltä ainakin vaikuttaa ja näin kotijoukkue. Ja tosiaan maajoukkue tauko tässä välissä. Nyt tulee sitten kova kosketus palloon Jude Arthurilta ja tässä pääsee HJK iskemään vastaan. Valensic kääntää vielä keskustaan, Brown ei osu palloon, pallo pyörii lähestulkoon siellä maaliviivalla, edelleenkin hyökkäys jatkuu. Valensic nyt lähtee vasurin laukaus, kilpistyy kuitenkin, mutta siinä oli todella lähellä HJK:n 2-0 osuma. Jälleen toimii HJK, prässi SJK on aika sekaisin nyt siellä omassa puolustuksesta ja puolustuksessa sitten lähtee Lingmanin laukaus, mutta suuntautuu kuitenkin maalin ohi. Tässä nähdään tämä Valensicin kääntö ja Brown jotenkin siitä sutaisee pallon ohi. Ja sitten Valensic pääsee palloon ja nyt kuitenkin häneltä huolimaton syöttö. HJK jälleen kuitenkin katkoo ja tässä on seuraava mahdollisuus. Riski ei kuitenkaan aivan ehdi tähän Lingmanin syöttöön. Yksi kirjattu kohti maalia. Tuleeko tästä sitten lisää? Valensic saa lopulta syötön Jairilta ja mennäänkö tästä kulmalipulle? Kyllä. Jairin merkki ja sitten kulma on hyvän näköinen. Ja oliko siellä Miro Tenho, joka pääsi yrittämään? Kyllä. Tunnelmallisissa iltavaloissa tämä kamppailu siis pelataan, vaikka jonkun verran on myöskin kuulunut. No, katsotaan tämä, kun Olinike pääsee sieltä ja onko tässä tasoitus? Ei ole. Olinike laittaa pallon maalin ohi. Nyt sattuu Valtteri Morenille paha virhe ja Dennis Olinike pääsee sieltä. Mutta sitten taas toisaalta nämä myöhään sunnuntaina alkavat kamppailut, samalla kun Arthur laukoo vasta palloamme. Sen kuitenkin antaa ja on hyvän näköinen ja pallo pomppii niukasti maalin ohi. Kulmapotkulla jatketaan. Tenho ihmettelee tätä tuomiota, mutta heti kun saadaan tuo toinen pallo pois kentältä, ei tulekaan pitkään heittoa vaan siihen Murillolle. Murillon keskitys ja edelleenkin tilanne jatkuu. Keto saa nyrkkeiltyä pallon väljemmille vesille. Ja kulmalla vielä jatketaan. Lähellä oli, että tällä hetkellä tuota, no katsotaan tämä, kun sieltä lähtee. Oli Nikin yritys, suuntautuu kuitenkin maalin yli, ei ole näytetty lisäajan pituutta mielestäni, joten voi olla, että tämän jälkeen ei enempää pelata, eikä pelatakaan. Dennis Antamo viheltää ensimmäisen jakson päättyneeksi. Kohti boksia, pelaa Tukolle ja nyt on Laineella paikka, mutta loistavasti Lingman vielä blokkaa tuon, toistaiseksi ainakin helppo peli ollut. Hän Peltola pitää siinä Tukosta kaksin käsi kiinni, sitä ei kuitenkaan oteta pois ja sitten riski. Tuomiosta aivan eri mieltä, mutta purnaaminen ei auta. Boksalla nopeasti pallo peliin. Sitten Murillon keskitys tulee sinne maalille ja Kedolta loistava torjunta. Se oli jälleen Dennis Olinikin.
Sitser, rohkea syöttö siitä oman boksin läpi ja Siko pääsee väliin ja taustalta. Taustalta lähtee tulinen laukaus, suuntautuu kuitenkin maalin ohi. Laine yrittämässä jälleen. 70. minuutti käynnissä. Tulee siihen riskille, joka jatkaa kohti maalia, mutta... Murilla jatkaa erikoistilanteiden antamista. Sieltä tulee Murilla pallo, se on loistava ja tässä on tasoitusosuma. Lukemat yhteen ja maalin tekijänä Christian Valencia ja nyt sieltä tulee myös Valencialta aika tiukkaa provosointia sinne klubin suuntaan. Valencia käy nikkaamassa pallon verkkoon, SJK tulee tässä ottelussa tasoihin ja tasoitus on mielestäni kyllä ansaittu. Valencic löytyy siitä linjojen välistä, Valencic pelaa laitaan, Murillo nyt on hyvän näköinen hyökkäys, Hostikka on tilanteessa kuitenkin paitsiossa. Olinik laidassa, pääseekö keskittämään, leikkaus siihen keskustaan, Olinik edelleen tarjoilee siihen ja sitten lähtee seuraava yritys Wilsonilta, laukaus kuitenkin ohi maalin. Pallo pomppii Jairille. Murillo. Hostikka lähtee tekemään pystyjuoksua. Hostikalle Murillo pelaakin. Hostikka pääsee sieltä boksalin ohi. Hostikka ja mikä maali! Santeri Hostikka ja lukemat 2-1. Nyt oli kyllä sellaista seksiala Santeri Hostikka, ettei paremmasta väliä. Ja HJK menee 2-1 johtoon. Ankealta on näyttänyt klubin pelaaminen toisella jaksolla, mutta ei se vaadi kuin sen yhden paikan. Murillo pelaa sinne laitaan. Olinik laukoo, laukaus Murillo ja pilkulle. Pallo pistetään pilkulle. Kyllä siellä on käsi virhe Murissa. Ja Roope, riskikö se on, kenen käsi on korkealla? Olinik antamalta tulee lupa. Olinik laukoo ja laukoo pallon maaliin ja SJK tasoittaa 2-2. Dennis Olinik onnistuu rangaistuspotkusta. Painaa pallon sinne vasempaan kulmaan. Ei ole Hugo Kedolla mahdollisuuksia torjua tätä ukrainalaisen rankkaria. Ja näin vieraat tulevat jälleen tasoihin ja lukemat ovat nyt 2-2. Vielä vähän odottelisin lisää vaihtoja sieltä HJK:lta, mutta tarvitaanko niitä, kun Moreen pääsee puskemaan? Tämä kuitenkin blokataan. Oliko se Valencia, joka pääsi puskemaan sieltä maalin edustalta? Peltola. Väänänen, komea pyörähdys, Väänänen, Jair, Murillo, ja tästäkö tulee vielä se paikka ja loistava yritys Sakselalta, mutta ei kuitenkaan saa kunnolla, olihan se nyt aika hankala asento, mistä Saksela yrittää viimeistellä. Saksalan heitto ei tule riskille. Tuko vastaan Morene, Tuko pääseekö palloon, ei Morene voittaa, mutta sitten on Jervis menossa läpi. Jervis tulee boksiin, lähtee loukomaan pienestä kulmasta. Keto torjuu, nyt olisi ehkä voinut tarjoilla myös sinne taustalle. Sitten Tuko laukoo! Ja SJK 3-2 johtoon! Tuko laukaus yllättää Hugo Kedon ja SJK on tekemässä hurjaa temppua. Tulee vielä viimeisen kympin aikana 2-1 tappioasemasta 3-2 johtoon ja voittoon. Siltä näyttää, Tuko onnistuu maalin teossa aivan viimeisillä hetkillä. Ja jälleen on jäämässä HJK:lle luu käteen kotiareenalla. Tuko edelleenkin on siellä päädyssä. Tässä nähdään uudestaan Jake Jervisin yritys, ihan järjetön, eihän tosta kukaan lau maalia, mutta sen jälkeen taustalle Tukoja. Katsokaa tämä nosto. Okei, en ole
En ole maalivahtivalmentaja, ehkä siinä olisi Hugo Ketokin voinut tehdä asioita aika paljon paremmin, mutta on tämä Tukon laukauskin, on se nätti siitä Hugo Kedon yli, putoaa sinne takakulmaan ja näin on SJK ensimmäistä kertaa ottamassa 3 pistettä Töölöstä. Vielä saa nimittäin HJK tästä yhden erikoistilanteen. Hugo Ketokinen nousee sinne ylös, Valensits antaa vapaa potku. Tässä on viimeinen paikka, Keto puskee, mutta puskee suoraan päin Morenia ja ottelu päättyy. SJK voittaa 2-3 Töölössä. Ensimmäinen voitto SJK:lle sen historiassa HJK:sta vieraskentällä. Se tulee uskomattomien, käsittämättömien vaiheiden jälkeen. Viimeisellä kympillä nähtiin maaleja. Niitä nähtiin kaiken kaikkiaan 3 kappaletta. Ja ottelu kääntyy lopulta niin, että SJK hakee täältä 3 pistettä Tukon osumalla. Aivan käsittämätöntä draamaa.